vaan kaikki! Moi! Se on Ateanen vidit täällä ja tänään me pelataan Brawl Starsia katsojan kanssa. Ja onnekas katsoja oli Buksuplay. En sano hänen YouTube-nimeään, koska ilmeisesti se on hänen äidin Mistä se tuu? käyttäjä. Ja laita sille, että me mennään nyt matsiin. Okei. Koska se on tyhmä, niin se ei tiedä. Eikö tosi kiva? Niin. Miksi vittus toi on tuossa? Onko se eikö vitus? No. Joo. Valmiina. Joo, mä oon kohta, mutta vittu kun tää vittuilee! Noniin, mennään matsiin. Se pervo. Ai. Tää on niin hyvä kun joka kerta me saadaan tätä Pepsiä. Kiitos muuten 73 seuraajaa. Älä kiitä, en sano mitään. Pitääks munkin tehdä jotain? Siis ei. Siellä Buksuplay vai Buksei? Tosi tuu. Hyvä, Siis kysyis mä sille mitä. et. Olisiko hyväs mistä? Se kuolee vittu fangille. Paska. Se kuolee nollakupeiselle Siis fangille. oikeesti vitsi paska. Joskus kun me pelattiin tän kanssa ihan huvikseen, niin se vittu kantoi meidän Niin. tiimiä. Koitetaan... Kenenkään takia. Sä kuolit eniten. Oo hiljaa. Siis tää toinen meni niistä, joka vetää pois niinku. Niinku. Nyt tuli joku... Mä sain sydäninfarkti. Joo. Laitetaan sinne meidän kanava. WhatsApp-kanavassa. Me ei tiedä mitä peliä me pelataan. Ja Roblox ei oo vaihtoehto. Niin. Se on nyt pervopeli. Jee, me voitettiin 3-3. Jee. Siis jee. Tässä Brave osa 10 videossa Se on oli... vikaosa. Me ei tehdä enää ikinä. Ei Brave. Paitsi jos me saadaan 1 miljoonaa tykkäystä. Jokke Pro kysyy, että koska eka live stream. Vastaus on en tiedä. Mä kysyn tuolta meidän toimitusjohtajalta. Ai multa. Ei vaan toimitusjohtajalta. Mä. Et sä oot vittu toimitusjohtaja. Ketä sitten? Mulla on pulimesa. Siinä meni kissan karvaa. Piti kattia. Mä vaan näitä vitun juttuja. Ota siitä. Tää on muuten uusi jostain hajoaa. Paska. Saat kuukkäällä. Paska. Jos sä kosket vielä muhun, mä lyön sua. Sype. Et sä keksiä. Mä otan 3. Joo, me jos... Joo. En mä jaksa pelaa kolmioselkkausta. Mä en tykkää kolmia Mennään tuohon korinuja. Ja sit kun tää oli Brave osa 10 sitä video, sitten Jokke Pro koittaa olla fiksu ja sanoo, että se on 11. Ei vittu ole, kun me ei laiteta, että se ei ole, niin se ei silloin saatana ole! No Niin just. Me ei tehdä 11 osaa. Me tehdään vaan 10 osaa. Me sanottiin, että 10 osaa, niin me ei voida enää nostaa sit 10 Niin. ylöspäin, saatana Jokke. Niin. Asta Jakke vaan. Jakki vaan. Pauli vanhukas vaikka. Pauli. En mä tiedä. Toi flexaa, tuolla on Vendi, se flexaa noloo. Nää vittu. Onkin talo ja mene sinne asumaan. Jos sulle saa varaa. Mä sain muuten täskini. Eikö se tuu? Ei. Siinä mä otan paremman. Search Protector. Mä saan sydänkohtauksen. Se on ihan surkee. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. I'ma dance my heart. Me ei sensuroida tuota yhtään. Se on hyvä laulu. Niin joo. Ainakin Kuole! Ui jee! suutat pääs. Oh no, I'm gay! I'm gay!
pääs vanukkaat. Miksi me pelataan paskojalkaa? Puxplay kuoli, Puxplay kuoli. Pysy pasteja. Palsternakka on parempaa. Niin. Miten paska? Ja nyt se kuolee jollekin kordylle. Mäkin jouduin Mä tappamaan. tykkään kornepatukoista. Sä syöt kaiken mitä sä näet. No missä sit oot siinä? Koska sä oot vege. Sun äiti oli kun sua teki. Tää semmonen ruustetaan toi meidän puksu kakkapelei. No kun se koko ajan kysyy, että koska julkaisette Porno. se tekee varmaan lapsia se äidin kaa. Niin juu, sankin elämä. Ai Ei sulla on varaa. nyt se pölli mun tapo. Koska kakka. Ja siitä on hauska, mulla on 1 tappo. Ja sit se pölli mun 1 tapo. Mulla oli 8 tappoa ja se pölli mun 1. Tosi, ei kun aura miinus. Ketä pieräs? Äiti. Kiva. Kun sua teki. En mä jaksa enää pelata. En mäkään. Jaa. Seuraava pilas me tehdään on ryhmähau ID. Valmiina. Pöti. Siksi. Ei oo. No niin, Puxplay. Jos ollaan tonne kauppaan tai alennusmyyntä, niin me ei mennä ostaa niitä. Pitäisikö meidän tehdä meidän vaatteessa niinku itse tosissas? Pitäisikö meidän tehdä merkteen niinku meidän vaatteesta niinku kakkikiusaus? Älä tänne mun tuolia tai mä istun. Ai kakkaa! Mä istun jalan päälle. Oo! Se ei kestä sitä painoa muuten mitenkään. Eikö tappa? 3 tappa. Ja heippa baby! Antakaa kakkaa! Jos sä nyt vedät paskaksen, saat kukkeen. Vitun Puxplay. Se varmaan kuunaa se äiti. En mä sulle syötä satana muna. Niin se munapää. Mä... Saapa munasykkele! Siis kun mä... Jos sä vedät paskat housuun, niin eikö se myötty, kun sä vedät kakat housuun? Niin sukas on kakka. No kai kun se tuli mun huoneeseen, mitä sä ajattelit. Mitä sä siellä noin? Ja heikka kaikki, kiitos. Kun katsoit tätä videon, Atehonen pidit kiittää ja kuittaa. Ei, 1 peli vielä. Ei. Joo, lopetetaan vaan. Kiitos kun katsoit tämän videon, Atehonen pidit Loppukaan kiittää ja kuittaa.